10 sekuntia. 5, 4, 3, 2, 1 ja oikein hyvää matkaa kaikille! Juoksija tulee ja menee. No niin, 35 kilsaa kasassa. Onko tämä ihan pimeätä touhua? Kyllä tämä on aika mukavaa. Ei kun hetkinen. Nimenomaan. No mitäs mieltä Markku? Kyllä, mukavaa on. No. Ei tätä muuten tekisi. Ei. No. Kai Hyvinkäällä jotain muutakin voisi yöllä tehdä. Ehkä. No hyvinkäänäisenä mä voisin todeta tuohon, että tuskinpa. Auringon laskusta auringon nousu. Porukka on pimeitä, mutta maisema ei. Bueno. Ulkomailla Sveitsissä. Paparazzia, kolme kappaletta. Kolme elokuvan tekijä. Juoksuelokuva. The Running Man. Yes.